Mitähän se artsi täällä oikein tekee? Mie en nyt mielellään näytä tuota autoa tuolta hallilta, kun mie haluan, että se on kuitenkin yllätys sitten sinne tapahtumaan, että mitä kaikkea sinne on tullut uutta. Artsi on käynyt tämmösen laatikon. Mihinköhän se tämä on? No, mihinkö se tämä on tehty? Siinä on sulle tota, niin kuin niin, että siellä on puruja pohjalla. Purulaatikko, vau, miten hieno! Onpa hieno! Miten se tuo vannessahan on nyt tylsynyt? Onko se tylsynyt, kun se ei enää paksua puuta leikko? Onko se voinut tylsynyt? Onko meillä siihen enää noita... Tässä tuntuu, että se yhtäjää vielä on. Joo, yhden minun katkassa. Joo, no, vähän korujuttuja. Ai oo. Onkohan nyt sitten? No vuosia sitten miehiä. Mie teen tämmösiä. Niin, mie arvelin, jos maalais tällaisia jossakin vaiheessa, kun on kerkinyt, tein jonkunlaisen kasan. Joo. Ai tämmösen purun. No tämä on kyllä hyvä. No hirmu hyvä on nyt, kun sillä haravalla ottaa ne enimmät paskat, ei sillä kaikkea saa, niin tota, sillä kun ottaa, ja ihan vaikka tommosen astian, nehän vois osaa muuten mennä tuossa kompostissakin, kompostorissa. Niin, niin. Mutta, ja ehdottomasti katteenahan ne kannattaa käyttää kukille sun muille. Ruvetaan tekemään kateetta ja marjapensoille, niin eipähän kasva nuo vihkaleet. Niin, mitä olin sanomassa? Niin tälleen talvella ei se nyt vaikka pieneen astiankin ottaa niitä. Niin. Mutta hyvin, hyvä on siivota kanalla. Kyllä, niin. Joo. Minä ajattelin, että ei me Opel-kuormuriin näytetä ollenkaan nyt, kun sieltä mitään varusteleita ja muuta, niin olkoon nyt yllätys se on, sen verran. Joo, se on yllätys siellä paikan päällä sitten näkee, mutta... Niin, on se kivempi silleen. Muuttuu kyllä. Niin, siinä on muutoksia vielä tehty. Niin. Tietää nyt muutoksia ja viimeistelyä. Niin. Sitten ne videolle tulee, kun eihän nyt sinne muutama ihminen, jos sinne pääsee meidän katsojista. Niin. Valojuttuun. Joo, se vaan käydä roksuttaa. Joo, siihen vaan hengittyy renkaan tälle puolelle. Vähän siihen vaan hengittyy renkaan. Joo. No hyvä. Ektori on hyvä. Vittu, taittaa kolme mansettia olla tuossa rengassa, vaikka se näyttää ihan kohtalaiselta, mutta tota... Kuten niin. On siinä rungossa sanomus. Joo. Mutta on se nyt toistaiseksi ainakin varma ilmansa pettä. Joo. On niitä tuommoisia vähän toiskuntoisia renkaita vielä tuolla puolenkymmentä. No sittenhän tää on hyvä. Joo. Hyvä ilma on tänne. On, kiitos. Joo, sulla on kavereita. On. Joo. Muutama hölöttö askelleen täytyy ottaa kiinni. Niin. Arvelin sitä vaan tulla kysymään, että voiko sen tiskikoneen laittaa päälle, että minkä verran lie vettä taas. Ei sitä varmaan hirmu paljon oo. Ehkä se sen nyt vielä sallii. Niin. Kyllä on niin kuivaa ollut, että ei ole ikinä meillä ollut tämmöstä, että vesi on näin vähissä. Pohjan veto allalla. Niin, on. On. Pientä on veen tuloa, mutta josko se tässä korjaantui syksyn sateet. Niin, kun vaan tuli sitä sateita. Niin, taas on kirkas päivä. Ja vettä hirveästi. Kato, miten korkealla lehtiä lentää. Niin, lentää. Vau! Wow. Niin on. En lisää edes kameralla kiinni niitä. Tuli nyt kunnon vesisatteet, semmoset ruulutukset, että riittäs. Niin. Näin on. Mau! Heti on mau! Nyt alan muuttaa sisälle. Eihän se. Joo. Tällä muuten korjataankin tuota.
Teetkö se ihan omaa? Sä teet omaa siihen. Katooppa. Sä teetkin siihen omaa sen jutun. Niin tietenkin, että tuolla on jälkeen mitään tehnyt tuolla pitkään aikaa. Joo, no tämähän on hyvää. Vähän niinku rukkipiikit. Niin, rukkipiikit. Niin, tämähän on. Mahdottoman jämäkkiä tarvetta ottaa Iitolakin muuntaan, mutta en ole raktoristi. Joo. Että ei se pidä ollakaan sille mikään hirmu raskas. Ei, kun mahdollisimman kevyt, että taas jepi nostetaan ja tuohon, tuolla sattuu sitten viemään sen perille asti. Joo. Ai miten hyvä. Kun vähän tässä on sitä lavoja siirrentäviä, niin on vähän toivonut, että olisi vähän ollut tämmönen rukkipiikki. Niin, no tuo on hyvä juttu. Kaikkihan suopi kun tekee. Niin. Tee siis sen syömähommaa sinne. Mie teen kohta, vähän mie vasta metästä tulee. Mie kato, mie jäin sinne. Mie unohdu sinne kuvaamaan. Joo. Mie paistan jonkun munakkaan tuossa ihan heti. Ota nyt tästä niitä. Mie vähän aikaa kuvaan, kun sinä teet töitä. Nyt sanomaan, en. Että nyt. Mie kuvaan tuota vähän aikaa, kun sinä teet töitä, niin lähden sitten tekemään. Niin. Arsi nälissään täällä. Nälissään raukka tekee. Akka ei muuta kuin me tässä vaeltelemme. Ei muuta, mutta tuo aurinko, kun se laskee niin lampusammuun, niin on kallissa. Joo. Miepä soitan sulle, niin ei mene turhaa aikaa sulla siihen työmisiin. Tää siihen. Kuvat tähän nyt vähän, kun se tekee töitä. Oho! Nyt on pakko! Yks kana saa hiiri. Toiset meni, että anna meille se. Sillä meni hiiren kanssa. Joo. Takaisin työn ääreen. Toinen kana tuli jo tuohon. Löytätkö hänkin täältä hiiren? Et ihan sekin, jos löydät. Kyllä ne kanatkin hiiriä tappaa. Yksi kana sai äsken hiiren. Kaksi kannaa meillä sitä ottaa. Se juoksiva sitten perään. Kyllä ne rekki. Kanathan on petoja. Kato Arsi, tuolla menee, sillä on hiiri tuolla. Ei kun menee. Hyvä tuppaa tulemaan. Se on antanut pyyri, kun niin vajaan tuon akkusin. Joskus se pitää ladata. Huvittavia nuo kanat kyllä, että nekin hiire ottaa. Kyllähän ne. Mihinkähän se yksi meni sen hiiren kanssa jonnekin piiloon syömään sitä. Hiiriparka. Toiset kimpussa tähän meille kanssa. Kilkal.
Ja kukko huuta. Sehän huuta. He aina muista, että ei sinne pidä kahtoa. Koko, mitä? Etkö saanut sinä hiirtä? Mihinkähän se meni syömään? Se meni piiloon jonnekin. Jonne. Panit siellä sille kissalle jo päiväruokkaa, vaan laitanko mie? Voitaisiin sille laittaa vähän lisseen. Mie laitan kohta sille. Se hetke aikoo tuossa. Suottapi pyssyy tällä pysyy, että kana tuli jo kaahtomaan, että mitäs tähän tehdään. Se on jo laatikossa. Tutkimassa. Niin, siihen tulee teidän puhasta purua. Niin, että mikä se elukka tähän tulee, niinkö? Kyllä utelias. Tämä on kyllä utelias, kana tämäkin tässä näin. Mikä siihen tulee? Että on edes autoasentaja. Ei, tää on vaan joku hallituksen ministeri. Joku ministeri. Älä katokkana hitsausliekkeihin sitten. Silmät männöö siinä hommassa. Niin, hiekkaa menee silmiin. Puikot palaa. Joo, mie lähden tekemässä ruokani, et kuole näläkkä. Joo, mie vaan soittaa. Ah niin, se kissanruoka piti olla. Niin, kissanruoka. No, meneehän sinne. Laitetaan sulle.